Onko teillä tietoa, keskustellaanko seurakunnissa turvallisen tilan periaatteista? Itse olen muutaman kerran saanut olla mukana tilanteessa, jossa käytiin läpi turvallisen tilan periaatteita ja sanottiin, ettei ole ok olettaa toisesta mitään. Syytä on myös kuunnella, mitä toinen sanoo, eikä luulla tietävänsä, mitä hän on sanomassa. Tämä ollut minusta melkoisen vaikuttavaa, jättäen pohtimaan nuoruuttani. Jos seurakunnassani olisi aidosti noudatettu esimerkiksi näitä periaatteita. Nyt mä pohdin, että noudatetaanko näitä ehkä nykyään paremmin kuin ennen. Tai käydäänkö niistä peräti keskustelua eksplisiittisesti. Itse käyn vain Metal Kingdomissa, mutta papiltamme nousi siellä tärkeä oivallus. Hengellisesti turvallisemmassa tilassa voidaan toisten ajatuksia kunnioittaa. Mitä jos ei oleteta sitä vasten annettaisiin jokaiselle näkemykselle tilaa? Mietin tosin mitä ongelmia siitä seuraisi, jos puhuttaisiin turvallisen tilan mukaan. Minun mielestä ihan turhaa höpötystä, moinen ei kohta tarvi töihin enää mennä. Ihmiset kun loukkaantuvat nykyään aivan kaikesta, olen pahoillani et loukkasin sua. Viemäri sukeltaa ja firmas ilmeisesti taidat olla muissa hommissa, tää on arkipäivää. Niissä paikoissa, joissa olen itse ollut töissä, saa N-sanan käytöstä varoituksen. Eikö tuo sivistystä, kaikkien tuo nyt pitäisi tietää, toki nuori polvi ei tiedä. Mä en koe oloani turvalliseksi paikassa, jonka vihervasemmistolainen turvaa. Eikö tuo sivistystä, kaikkien tuo nyt pitäisi tietää, toki nuori polvi ei tiedä. Mä en koe oloani turvalliseksi paikassa, jonka vihervasemmistolainen turvaa. Eikö tuo sivistystä, eikö tuo sivistystä, eikö tuo sivistystä, kaikkien tuo nyt pitäisi tietää.